Ja täällä on LPS-koneeli. Nyt tulee odottavat vitonen, ja se on siis viimeinen osa tästä odottavat sarjasta. Tää on aina mikä sarja oli vaan tämmönen. No, en tiedä, mutta tää on nyt siis viimeinen osa. Elikkä vitososa. Kyllä se aina kun mä herään aamulla. Mä en ikinä pitä mun sänkyä. Paitsi sit kun eri kesken pitää tässä. Mä vaan rupesin huitanen se, että siitä tulee aivan järkyttävän. Mun viltti tos ihan penkokkaa. Koska mä en jaksa oikein laittaa sitä. Sitten seuraava on se. Ja anteeksi mä mitään laita, mutta eikä seuraava on se, että kun mä aina kun mulla on prinssi tuolla, niin se on vaikka esimerkki, toi prinssi tuolla. Okei, sitä enää, mutta niin aina kun mä syön jotain herkkua, jotain missä mä tykkään tosi paljon, vaikka se mun lemppari, niin sitten kun mä oon syönyt yhden niistä, mä oon silleen, että en mä voi ottaa enempää, mutta sitten mä oon vaan niinku pakko koko ajan ottaa sitten enemmän. Ja sitten se kolmonen, eli viimeinen, se on se aina kun mä huoneeseen mä huomasin esim. Että patteri on liian kylmänä, niin mun täytyy aina sikästä sille sopivalle. Ei liian kuumalla, tai se saa olla niin kuumalla, eikä liian kylmällä, vaan sen täytyy olla just siinä sopivalla. Joo, eli tässä oli tää viimeinen osa, ja nyt näitä ei tule siis enempää, mutta ei mulla ole muuta asiaa. Moi moi!